Moikkelis koikkelis vaan sinne kaikille. Testaillaan tässä jo hetken aikaa, että toi mikki ottaa varmasti sinne teillekin päin, niin huudelkaas jotain ehdottomasti sitten sinne meidän chattiin päin, niin mäkin näen, että toimiihan varmasti kaikki, niin odotellaan tässä jo hetken aikaa, eli Assassin's Creed Syndicate olisi tässä menossa. Lähdössä ihan alusta tosiaan ja mä oon kerran aikaisemmin pelannut tätä. Silloin kun se ilmestyi, arvostelin tosiaan konsolifinille, mutta nyt ajattelin, että josko sitten ottais tän uudelleen käsittelyyn. Vähän jos jotenkin tuntuu, että se jäi se loppukohta, niin jäi vähän auki meikäläiseltä, että mitenkä siinä sitten oikein kävikään. Niin josko sitten vetäis. Kiitos Twitch, missasin alun. No oli aika paha alku. Tässä istun ja rupattelen, koska arvasin, että kuitenkin niin käy. Tosiaan OPSn kanssa kävi niin, että se tosiaan Harri heitti eka sinne meikä omaan Twitchiin ja sitten ihmettelin, että no mikä on, kun ei mitään tapahdu, niin siellähän se oli Lyrtsin kanavalla, mutta tosiaan piti tänne Konsolifinin kanavalle kyllä alun perinkin tulla striimaamaan eikä omalle. Mutta mitäs Harri, kuuluuko kaikki äänet sinne kuinka hyvin? Mä ajattelin, jos mitäs itse käyn vielä katsomassa varmuuden vuoksi, niin on sitten itsekin tyytyväinen siihen, että varmasti kuuluu. Niin meikäpä hetkeksi kokeiloo. Ilmeisesti kaikki äänet kuuluu ihan jepa, ainakin mitä tässä puhelimella kattelin. Laitetaan tuosta vielä pyörimään puhelimen puolelta, niin näen sen, että mikään ei pätki. Mutta hyvä, ääni on ok. Tervetuloa ehdottomasti vaan kaikille sinne striimin toiselle puolelle. Siellä näyttäisi olevan jo Harria ja Ecoder Snakea ja Lasse Marsia ja näyttää toimivan. Joten hei vaan Lyrtsille, hei vaan Lasse Mars. Tuossa myös lähtee vielä vähän ääni kiertämään, mutta eiköhän me aloitella. Eli Assassin's Creed Syndicate ja mikäpä tästä sanomaan se enempää. Lontooseen ihan kohta lähetään ja salamurhata pitäisi varmaankin taas koko puolimaailmaa ja niin edespäin, mutta pistetään pyörimään. Mitäs sinne Lasse Marsille kuuluu? Valitaan tuosta kieleksi englanti. Onko Lasse Marsin viikonloppu mennyt hyvin? The past is your playground. Meikällä ainakin on mennyt ihan jepaasti. Tuossa eilen illalla kävi pari siiperiä tuolla keskustassa nautiskelemassa ja sitten tulin kotiin. Anttila alennusmyynnistä kävi hakemassa pari leffaa ja yhden CD ja hello initiate. Recently, Abstergo kuunnellaan, mitä tällä ihanalla naisella on sanottavaa. We both know that when Abstergo makes big moves, the Templars are up to something. Terve, papu poika. Sanokas muuten, kuuluuko peliäänet vai nostaanko niitä? Hey, Bishop! Jacob and Evie Fry are twins. How awesome is that? Speak of the devil. Fire up your cameras, Beck. I've got picture. ETA on the payload. Sending it now. A lot to sift through. I'm gonna get the initiates on it ASAP. You look weird with a weapon. Let's plant a little bug and hyvä, että kuuluu, niin kuulette tekin jotain. Mun pitää ehkä itse vähän nostaa omaa täällä. Noin nikkeästi. Doesn't say with whom, Rebecca. I suppose it's down to Muggins here to find out. Hold on. The mission was to find data to locate a piece of Eden in London. We did. And now I am eager to try this new kit.
I don't like it when those two go off book like this. Well, all we can do is take a deep breath and move forward. You'll be searching for the Peace of Eden through the lives of Jacob and Evie Fry, twin assassins who operated in Victorian London. Your first set of genetic memories are downloaded. Good luck. Good luck. No, kiitos, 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 kiitos. Brother George, it is as I feared. London has fallen. Thrice I have written to you begging your aid. Thrice you've responded with silence. And yet I write again. So desperate my need, so few my options. I need you. London needs you. You would say it is too great of a task, or that it is not yet time to strike. Patience, you would counsel. But whilst you wait, the Templars consolidate their power. They have chosen a Grand Master so ruthless, so thorough, that my kaikki grafiikat ja niinku, vaikka Assassin's Creed-sarjaa parjataan tosi paljon, niin mä kyllä tykkään. Täytyy sanoa, on kunnon fanipoika tai fanityttöinen, jos näin voi sanoa. No industry that escapes his grim touch. By day, it is corrupt merchants and venal politicians who hold court. Come night, a vicious street gang known as the Blighters strikes terror in the hearts of all. There is no business untainted by his poison, no person unexploited, be it by duplicity or force. Our enemy has designs on the highest office of them all. And so, as you look inward, and dare I say it, afraid, Crawford Starrick's ambition is fixed on the beyond. Hullun pitkä alku tässä kyllä ainakin, jos ei muuta. Not for long, for he knows. As I have warned you, time and time again. Whosoever controls London. Päivää, kurrobotti. Controls the world. Hei, subteemik. Näen kyllä rouvaat neit, että minä en ole naimisissa, niin minulla ei ole sormuksia missään sormiksi täällä. En oo, mie on tosiaan terve sinne kaikille, tossa en vittinyt höpistä, kun ajattelin katsoa itse, että muista missä mennään ja kaikki muutkin näkevät. Eli meikä on Lyrtsi, eli Mia, konsulfini yllävidoista, yleensä mut näkee siellä chattilöysyn puolella rusteilemassa teidän kanssa. Ajattelin tossa, kun muut on vähän kiireisiä, että hyppää itse puikkoihin nyt sitten tänään. Tervetuloa tosiaan kaikille. Think you both can handle it? What a question. All right. My mistake. Ladies and gentlemen, the unstoppable Fry. Ja Lasse Mars on käynyt etsiskelemässä marjastuspaikkoja ja on lupaavia ollut siellä. Munkin pitäisi käydä, mutta en sitten tänään päässytkään myksälle. And I've got all I need. Right here. Papupoika sanoi, että Assassin's Creed on tosi hyviä. Mä oon vähän samaa mieltä. Kurpatti siellä myös kaikille chattiläisille morotteleepi. Tässä tosiaan nähdään tän pelin kaksi päähahmoa. Jacob on tuo nainen kuin mies tuossa ja mä oon tosiaan sisaruksia. Sen kyllä sitten loppujen lopuksi huomaakin tässä jossain vaiheessa. Sitten mistä minä tykkään, niin on se, että tässä on tosiaan suomenkieliset tekstit. Niin eipähän sitten nuo, jos historialliset sanat on vähän hukassa, niin eipähän sitten jää siitä kiinni, että olisi vähän huono englannissa niin kuin minä. Mutta mitäs sinne muille tyypeille, jotka tulitte just seuraamaan striimiä? Ei mitäs häiritset siellä muita työntekijöitä, kun oot jäänyt jonkun laata alle siellä. Niin, minkä painemaan duunia. Kaikki aikuiset naiset on tätä ja rouveja ja frogynoita. Chikuja tai jotain muuta vastaavaa aina mun mielestä. No niin, nyt päästiin vihdoin aloittelemaan tää peliä ja eiköhän lähetä sitten etsimään. Nyt täytyy kyllä sanoa, että on ihan muuten kontrollit hukassa. Okei, tosta tulisi toi.
täältä juostiin. Jep, jep. Tässä on tosiaan se jännä puoli, että vaikka tekstit on suomeksi, niin valikot on edelleenkin englanniksi, mutta sehän ei meitä haittaa. Mutta olisi kannattaa olla varovainen tuossa aikuisten naisten tätiroubittelussa, kun aika moni on sitten tosi tiukka tommosen rouvittelun kanssa varsinkin. Ja liian nuorena tädittely on kyllä paha. Pysätään koneet, tuo ovi avautuu. Kyllä, lähdetään sapotoimaan niitä koneita. Täällä me hypitään kuumien höyryputkien päälle ja mitään ei tapahdu meille. Sapotoidaanpas nämä koneet. Kukaan ei varmaan huomaa ollenkaan, mitä nämä koneet täällä pysähtyy ja me käydään vähän vääntelemässä jotain vipua täällä. Miten? Oho. Ja nyt kyllä hypättiin vähän hassuun paikkaan. Päästäisikö me täältä ylös? Päästäänkin. Ei tule kyllä kutsuttua ketään tädeksi, kun perheessä on tuota naisväkeä sen verran, että saisi kuulla maailman tappiin asti muista tärittelystä. Kyllä. Mutta toinen, mitä mä vihaan enemmän, niin on siis tota, tytöttely. Et vaikka mä en ole mitenkään vanha, niin mä en ole kuitenkaan niin nuori, että mä olisin kenenkään tyttö, paitsi oman äitini ja isäni tytär. Mutta yhdenkään mun tyttö en enää ole. Korjatkaa koneet. Etteikö te huomaa ollenkaan, että se on minä, joka sabotoi täällä? Assassin's Creedhän tunnettu aina sarja siitä, että tota, niin nuo kontrollit on aina tosi huonot. Ei tässäkään edelleenkään mitkään kovin hyvää autoa, että aina yrittää mennä jonnekin suuntaan, niin se menee varmasti just sinne päinvastaiseen suuntaan. Niin kyllähän se alkaa hermostuttaa. Mutta ensimmäinen salamurhaus tulee tässä. Kukaan ei huomannut mitään. Terveystarkasti. No elää nyt viitti. Pelihan tosiaan sitten K18, että jos tuntuu siltä, että ikä ei riitä, niin kannattaa hippusen sitten miettiä. Oi, pitäis varmaan väistääkin välillä. Kunnon katupaini tässä. Ehkä toi puukolla jostain. Näyttääpä chattin, että edelliseltä pleikalta. Ei oo muuten pleikalla tämä chatti, että tämä chatti menee tuota niin, niin OBS:n kautta, elikkä minä striimaan nyt tota, niin pleikkaria tietokoneella, tai sitten minulla on tietokoneessa kiinni PlayStation, ja sitten siinä on välissä Elkato, semmonen boksi, joka taas sitten syöttää sen tiedon OBS:ään, josta sitten minä lähetän sen Twitchiin. Elikkä sen takia esimerkiksi jos nyt painaa vaikka tuota seuraa nappulaa, niin sitten tuohon tulee semmonen lintävä donitsi, ja sitten tuo chatti saa näkymään tuolla, tuolla tavalla. Elikkä ei tosiaan ole pleikkarin järjestelmästä tämä meidän kuva, paitsi tietenkin tuo pelikuva, mutta kaikki pelipuolen ulkopuolinen kuva tulee suoraan OBS:stä ja muille ohjelmilla hankittuna. Mutta meilläpä nyt on kiire hakea ferrisiä. Me ei varmastikaan tykätä ferrisistä. Päästäisikö me tästä kiipeämään? Mitäs me nyt sitten viikonloppuna tehdään? Minua vähän mietityttää, kun tuolla Himoksella olisi Nightwishin keikka, että pitäisikö minun mennä sinne. Mutta sitten tota niin, niin se on vähän myöhään, niin sitten minä en tiedä, että menisinkö minä sinne vai jäisinkö sitten kotia pelaamaan. Joo, videokauppauskortti tarvitaan väliin, jos haluaa striimata ja lisätä omia kliksiä kanavalle. Kyllä.
Kyllä. Lasse Mörsson, näin olen oikeassa. Tässä me näköjään opetetaan, että kuinka tuo vastustaja huomaa me, että on sitten huomaamatta. Papu poika siellä puhuu, että on pelaa destinyä. Ja tuota niin Dark Souls 3. Äkkiä tästä juostaan niin, ettei aiheuta lisää hämminkiä. Mä liikin sitä peliä. Lassemar sanoo, että sekä muilla konsoleilla kuin Xbox Vanilla tai PlayStation 4 jahtaa ollaankin tämmöset innoittavat pulujen häädyttimet tai sitten minua varten laitettu. Niitä tarvitsee muillakin konsolilla kyllä, eli itsehän omistan tosiaan 25 pelikonsolia ja niin siellä on myös retroa ja sitten ei niin retroa ja kaikilla on tullut striimailtua, että sen takia tosiaan on Elkato hankkinut, että pystyy sitten striimaamaan muitakin konsoleita, että kun ei niissä vanhemmissa konsoleissa ei ole sitä ohjelmastoa sisällä, että voi striimata suoraan, niin sitten siihen tarvitsee just tuon kaapparikortin väliin. Käydäänpäs näin nyt täältä murhastamassa, niin ne ei jää sitten häiritsemään meitä tänne. Meillä ei nyt tajua kyllä muuta asiasta olla. Tuo meidän puukku tuolla kätösessä, mutta katsotaanpas onko näissä mitään sisällä. Ainakin puntia löytyy taskusta, jos ei muuta. Tosiaan meillä on muu jengi ollut vähän sairaana ja kiireinen, kun tosiaan meistä kaikki melkein käy ihan päivä töissä, niin on sitten ollut vähän kiireitä. Ja tuo flunssan poikainen aina näin loppukesästä iskee moneen ihmiseen. Itsekin tässä juuri mietin aamulla, että näinköhän sitä joutuu jäämään flunssan kouriin. Mutta ei ainakaan toistaiseksi. Kuuropotti sanoi, että ei olekaan tämä sarja tuttu Black Flagi, olen vähän kokeillut. Tosiaan mä oon pelannut kaikki läpi. Ja niin kuin tuossa alussa sanoin, en tiedä oletteko vielä paikalla, mutta kaikki, mutta että on kova fanityttö. Seuraavaksi tässä opetetaan, että miten sitten tässä tälleen näin varastellaan asioita, mutta sniikkaillaan. Muistaakseni me ei saada aiheuttaa minkäänlaista huomiota täällä. Katsotaan tällä meidän Eagle Visionilla, että missä noita on noita. Eikö on mukaan kuin tuolla ees? Pakko olla jossain muualla. Mikä on ollut paras osa? Kyllä mä sanoin, että se on kakkonen. Ja tuossa juuri kirjoitinkin uutisen. No! Juoksi. Vähän aikaa pitää yllä odottaa. Kakkonen tosiaan ollut paras ja vähän aikaa kirjoitin tuossa uutisen konsolifinille, että huhuillaan, että ne tulis uudelleen samassa paketissa Brotherhoodia ja Revelationin kanssa Pleikka 4 ja Xbox Oneille. Että kyllä oottelen sitä ihan itse kiinnostus pelata ne uudestaan nykykonsoleilla. Että. Mut varmaan tosiaan kakkonen ja sitten sen jälkeen mun lemppari on kolmonen. Mä itse pidä ollenkaan Black Flagista enkä Roguesta, missä ajellaan paljon veneillä. Ne mun mielestä menee ihan väärään suuntaan. Mut kyllä se kakkonen, nelonen on surkein ehdottomasti. Nyt jos äkkiä murhataan toi tosta. Ui, että meille käy huonosti tässä, se ei nimittäin. Ei se onneksi kerennyt hälyttää ketään. Jännästi se ei lopettanut meidän etsimistä kuitenkaan.
Yleensä ne lopettaa tuo etsimisen, niin helpottaa. Onks täällä näin ketään missään? Tuolla yksi. Joo. Yritetäänpäs käydä selahtaamassa. Ja onko tällä puolella? Ja vitsi, tuolla on kaksi. Me kerätään tuo käyvän lahtaamassa tässä välissä. Kyllä. Onkos muita mielipiteitä niillä, on, ketkä on pelannut, että mikä on lemppari ja mikä on huonoin tämän sarjan peleistä? Ai vitsi, tuo tulee tänne. Vai tuleeko? Tosiaan mä yleensä tykkään pelata tää vähän niin, että mä yritän salamurhata aina näissä tehtävissä nää alhaalla olevat tyypit, että ei sit käy niin, että ne kaikki hyökkää meidän kimppuun. Paitsi nyt kun näitä on kaksi, niin mä pystyn tekemään näin. Tää ei kerkeä ketään huudatuttaa vastaan. Lassomars ASE 3 oli kyllä hieno. Pelasin sen viulla, kun se tuli vielä viulle. Tehtiin pelejä muiden toimesta. Ehkä paras niistä ASE 3-versioista. Naamakala 18, terveen Naamakala 18. Meikä on vähän sitä mieltä, että AC4 ei kuulu koko pelisarjaan, mutta on se muuten ihan hyvä semmonen merilus. Joo, mä oon vähän samaa mieltä, että on se ihan siis jepa, mutta ei se kuulu tähän sarjaan. Ja sit ehkä siinä oli vielä se, että kun sit se katkaisi Ezion tunnelmat, tai niinku, että sittenhän se lakkasi olemasta. Ja se oli aika monen lempihahmo tässä koko hommassa, niin sit vähän tuntuu, että voiko sen jälkeen enää tehdä mitään hyvää. Ja ei se sit ihan niin hyvä ollut, mutta jos se olisi oma pelinsä, niin se olisi ihan... Tulepa nyt alas siltä. Junitu oli hieman, mutta en ole pelannut siellä Vincent Patchin kanssa, että en pitäisi kuupata se joskus. Mä pidin Ranskasta, mä pidin Junitusta. Mä en pidentynyt niistä pukeista. Mä pelasin sen tosiaan läpi silloin, kun se oli vielä tosi pukinen ja mulla meni hermo siihen. Ja mä en oo sen jälkeen palannut siihen. Pitäis palata. Ranska oli tosi hieno. Pidin siitä erittäin paljon maisemina ja näin, mutta pelinä aika heikohko. Ei niin huono kuin nelonen. Onkos täällä vielä ketään? Voidaan varmaan mennä vähän rohkeammin täällä. Täällä hakataan lapsia, onpa hyvä juttu. Eli ei siis todellakaan ollut hyvä juttu, se oli paskaa särvasmia. Tämmöstähän se taisi siellä tehtaessa olla. Nyt voidaankin vähän juosta, kun täällä ei kukaan kiinnostunut meistä. Mihin tää vie meitä? Nyt jännittää. Saman vikaan jahdetaan nyt jotakin näkymätöntä, joka on tiiliseinän sisällä. Kyllä mä oon ihan samaa mieltä, mä jäin niin monesti johonkin tosi tyhmään kiinni. Siis, yleensä ottaa vielä rajan roikkumaan sillä just siihen niinku tiiliseinä. Tiedättekö kylkeen näin, ettei olisi missään kiinni. Tai sitten toinen vaihtoehto oli se, että pomppas niinku, jos oli kellarissa, niin pomppas tiedättekö sillä ylöspäin ja sit sä jäit sinne taas roikkumaan. Ja papupoika, sen nelosen päätyyppi ei tainnut koko Assassin's juttua, mutta ne merimieslaulut oli hyviä. Kyllä, ne merimiesjuttu oli hyviä. Merimieslaulut oli erittäin hyviä ja se on yksi sarja, missä on parhaimmat musiikit kyllä. Kuurapuutti, olen ajatellut Dying Light ja Harryn päivästriimissä se kenttä näytti samalta ja koko ajan ajattelin, että kiipeä tuonne. Dierkaard siellä olikin vastustaja. Assassin Nate Ruben Ferris. Päästäänkö me sinne? Päästäisikö me tosta? Päästäänhän me. Juu, mietin tänään tuossa aamulla, mietin tosiaan kun heräsin niin aikaisin, että älä hyppäsin. Että jos minä alkaisin striimaa, että mitä striimasin, ja Dying Light kävi siinä mielessä, sitten kävi mielessä, Until Dawn kävi mielessä. Ja mitähän muuta, Evil Within oli myöskin mielessä, mutta valitsin sitten tämän Assassin's Creedin. Hetkinen, käydäänpäs toi lahtaa tuossa välissä. Mites me päästään tonne täältä?
naamakala ja ootan kyllä innoissani sitä, että olisi totta huhu. Kyllä, mä ootan ihan samaa, että se olisi totta se huhu tosiaan siitä Assassin's Creed -boksista. Esi on edelleen paras hahmo, kyllä, nimenomaan. Ootan tosiaan, että vahvistaisivat sen. Mua ei haettaisi, vaikka tulisi semmonen boksi, missä olisi aivan kaikki. Meidän pitäisi päästä tonne. Ihan vaikka ykkösestä eteenpäin. Muistaakseni siinä ykkösessä on vielä semmoinen pieni ongelma, että siinä ei ole englanninkielistä tekstitysmahdollisuuttakaan. Niin se on vähän haastavaa ainakin minulla opetellaan sillä lailla pelaamaan, että pystyy kuuntelemaan sen englannin puhekielestä. Otetaanpas tässä näin, niin saadaan lahdattua tuosta. Come to mama. Kiitos. Niin vähän on haastavaa, jos ei ole edes tekstityksiä englanniksi. Mua mietityttää se, että ei no miksi ne ei ajatellut sitä myöskään niin, että jos joku on kuuro ja haluaa pelata sitä, niin miten hän pelaa sitä? No, kiipeä! Mihin sinä jäit? Kiipeä. Nyt melkein vähän huonosti, me tässä tehtiin vähän virhearvio tämän homman kanssa. Lähettiin tappeleen, vaikka olisi kannattanut vaan hiipiä. Katsos kerrankin, täällä on joku ammattilainen striimaamassa. Niin ei tarvitse katsoa pelollisen toisen nimeltä mainitsemattoman onnettoman häröilyä. Niin, ja heissan kaikille tutuille ja tuntemattomille. Heissan vaan saa suu. Ammattilaisesta en niin tiedä, mutta otan tämän ehdottomasti kohteliaisuutena. Vielä kun löydettäisiin toi enter pointti. Kokeillaanpa, jos mennään tuolla sisällä. Elikkä täällä on monta sisälle menoväylää ja me muuten tapetaan se. Tapetaan ton. Kyllä, me tapetaan se tästä. Se oli siinä. Mua vaan harmittaa, että nykyään Xbox Onella pitäisi ostaa digitaaliset pelit lisäosat kortilla. Mitä mennät kortilla? Mennätkö siis Visa Electron luottokortteja tai jotain muuta? In Starix machine. A large bolt. But not enough. Your grandmaster will fall. You assassins can circle London to your heart's content. The mechanism we have built has been going strong for 100 years and will run 1,000 more. It is the very city itself. We will take London from your hands. From Croydon? You lurk in the shadows like a coward. I doubt it. Aika teatraalinen kuulemma. Verikin aika pinkkiä. Enää niitä Microsoft-rahajuttuja ei myydä. Aha! Ootko ihan varma? Minä en ole nimittäin ainakaan varma. En pysty vahvistamaan tuota, mutta niin, mäkin olen luullut, että niitä rahansiirtokortteja olisi vielä olemassa. Mutta en osaa sanoa. Nuhainen Eltsi toivottaa hyvää huomenta kaikille. Hei Nuhainen Eltsi, itsekin luulen olevani Nuhainen, mutta nyt meidän on pakko mennä jutellaan ihan kohta lisää, koska meidän pitää juosta pois täältä, koska me lahdattiin juuri iso pomopäällikkö. Niin nyt mennään aika vauhdilla pois täältä, niin meillä on nyt pikkusen kiire tässä. Sieltähän ne tulee sitten joka tapauksessa. Aina sama homma. Sitten tuu tänne minun junaan. Minulla nyt ei ole aikaa tässä näitä teidän junaa. Tuokas tuli sinne junaa. Olisi paljon helpommalla kuin ette olisi nyt tullut tänne.
missään vaan. Niin. Äläpä nyt piästää muuria siinä. Ei, joi, nyt tuli kyllä iskua siitä pahasti. Ei väistö kyllä siitä, noin sulla ihan... Säkin oot ihan... Ei väistö kyllä. Ihan hyvin on vielä nää kontrollit näköjään hallussa. Ja mistä sinä nyt siihen vielä tulit? Kuinka paljon näitä nyt oikein tulee tänne mun junaan? Vieläkö? Ei. VPD:ssä ja GameStopissa ei ainakaan myy. Ja käy kattoo he joku Prisma City Marketti, joku tämmönen, tiedätkö? Mä haluaisin enkkutekstit automaattisesti päälle kaikissa peleissä. Red Dead Redemption alkuun pyörin ennen kuin tekstit pääsee laittamaan päälle. Kyllä, se on inhottavaa, että jos se alkujuttu pyörii ja sit sä et näe, että tai siis haluaisin, että tekstitykseen voisi laittaa alusta lähtien päälle, niin kuin esimerkiksi tässä Assassin's Creedissä on, että teksti menee päälle sitten saman tien. Sasu, hankaa tämä elämä, kun yritän katsoa striimiä ja polttaa samalla ruokaa pohjaan tuolla keittiössä. Voi että, anteeksi, minun pahoillani, että jos sinun niin ruoka palaa pohjaan minun takia. Eltsi, hienoa nähdä, kun sinä pelaat. Eltsi, kiitoks paljon. Minustakin on hienoa nähdä, kun minä pelaan. En voi sanoa olevani hyvä pelaaja, mutta eiköhän me tästä silti pärjätä. Mutta meille kävi nyt tässä tämmönen pieni accidentti tämän junan kanssa, että meikä pisti sen hajalle. Ja nyt täällä on näköjään kytee tämmönen pieni tulipalo, että mä luulen, että meidän kannattais nyt ehkä lähteä pois täältä. Luulen, että meidän ei kannattaisi olla täällä. Hup, op. Oi, jättä. Oi. No niin. Älä jää alle. Kyllä. Ehkä ensi kerralla sä kävelet. No niin, ensimmäinen tehtävä on suoritettu. Papupaikka, no Prismassa mä oonkin lähinnä käynyt, mutta katsoa vasta sitten, kun Rise of Iron Destiny lisäosa tai Dark Souls 3 DLC tulee. Kyllä, no mikäpä kiire siinä sitten. Mutta on se vähän surullista, jos ne on poistettu ne kortit, kun ei, mä en ainakaan halua laittaa tuota luottokorttia mihinkään ja mieluummin ostaisinkin aina niillä latauskorteilla. Eltsi, latasin tänään iPhonelle päivän ilmaisen pelin, joka oli jonkun 50 euron Final Fantasy. No niin, sehän meni ihan hyvin. Ei laisinkaan huono. Pompataan vuoteen 1868 vai 86. No mitä näitä kasia ja kutosia ja ykkösiä nyt on? Jod. Kuunnellaanpas taas, mitä this leidillä on sanottavaa. This is where the piece of Eden will be located. No loose ends. Now, to decouple the locomotive and create a diversion. Well, where is it? Huh? Where's Brewster's supplies? Meter. Miksi sulla ei ole lippistä? Mulla ei ole lippistä, koska mun kaikki lippikset ovat pesussa tällä hetkellä. Mulla on joku 20 lippistä ja mä oon nyt kaikki käyttänyt pesussa. Pesin ne käsimäntysuolle, ne on nyt kuivaamassa, niin sen takia mulla ei ole lippistä päässä. Mä oon tosi pahoillani, että mulla ei ole lippistä päässä. Who's there? Come to mama! Olipa rumaa sitten tehty. Pyydän anteeksi kaikilta. Ei, me kyllä luotetaan sen. Me tarvitaan nimittäin rahaa. Et me voidaan nostaa aseita. Hold. Throw knife. Meillä on semmonen.
Oletko tossa? Kyllä. Olipa hyvin heitetty. Mitäs Eltsin päivän muuta? Mitä mies niin sanotusti? Mikä buugi? Tervetuloa tosin kaikille, meikä on Lyrtsi ja tässä pelataan Assassin's Creedia. Saatiin se. Säikähti katoin vartija, kun tiputti lyhdyn, kun vihelsi. Ilmeisesti se oli se vihellys, oli sille niin hirvittävän säikäyttävä kokemus, että hän päätti sitten siihen säikähtää. Hello boys. En mitään ottanut koko aamun tästä striimiä, että olisi jotain tekemistä. No niin, minä kahtoin, tuolla oli käynyt muutama teistä, tai ketä siellä nyt oli ollutkin, niin oli just kommentoinut meidän konsolifinin foorumilla, että olisipa mukava, kun joku striimaisi. Ja tosiaan tuossa aikaisemmin sanoisin, että meillä on ollut tosi kiire, tai noilla meidän vakiostriimaajilla, ja sitten loput on ollut kipeä, niin minulla ei ole enää mitään tekemistä, niin päätin, että minä vähän sitten voin olla paikkaamaan. Kun mua ette oo täällä sillä lailla nähnyt tällä puolella. Labraa. Joo, en mä teille tee mitään, jääkä sinne vaan. Niin, ne aika harvoin näette mua täällä, että mä olen siellä chatin puolella teidän kanssa ruikuttelemassa, kertomassa huonoja juttuja, niin, mutta hei, tällä kertaa näinkin päin. Tää on ihan mukavaa. Musta on ihan hauskaa välillä pelatakin. Sun pitää striimata enemmän kuin pystyt. No juu, jätkille ja sitten niin maakilla tytöillä on ollut niin hyvä buukia tossa hommasta. Ei mun oo oikein tarvinnut itse edes miettiä tätä striimaamista. En oo sitten edes miettinyt. Tää on tosi siistii katto. Oho, nyt pitää kattoo vähän täällä. Ei voi lukea chattia samalla. Tää on tosi siistii katto, jos on. Joo, siis kiitos. Kiitos. En tiedä, mitä tällä tarkoitat. Että onko siistiä katsoa, kun minä pelaan huonosti vai mikä tässä on siistiä? Mä oon vielä väsyttämäs tässä. Follow me down the tracks. Mutta kiitos. You stay here. Kiitos. Keep a lookout. All right. I'll shout if I get any bother. Huudan, jos joudun ongelmiin. Oppa. First for a bird's eye view. Nyt on elämä pilalla, kun Lyrtsi olekaan potti, vaan oletko päivitetty versio? Olen. Ja olen päivitetty versio. Hyvä, noin lähtee haneen. Tuo, jos me saatais... Noin. Kyllä, minä olen päivitetty potti. Ylipäätänsä se, että sinä pelaat. No kiitos, Eltsi. Oho, hän olikin hieman vahvempi. Oi, nyt te oli huono. Oi, nyt on tosi huono idea. Ei hitto, onks sillä ase? Nyt oli vähän huono. Hui! Me oltais vajoittu turmelluksiin ilman striimiä, ties vaikka oltais opeteltu kiroilemaan joutessamme. No ei, hyvät hyssykät. Se on helkati hyvä, että siinä kävi nyt sitten niin, että saatiin tää striimiä aikaiseksi. Sehän olisi ollut ihan hirveetä, jos toiste oppinut kiroilemaan tässä välimatkallakin. Mitä me oltais sitten tehty? Chatissa ei olisi mitään muuta kuin kirosanoja. Mä oon kyllä itsekin välillä vähän semmonen lipsauttelija, että mulla on välillä vähän hirveä tekeminen, varsinkin tämmössä suoratoistossa, että mä en lipsauttele mitään hirveitä hölömyyksiä täällä, mutta
itse olen sitä mieltä, että kiroileminen on erittäin rumaa, tosi rumaa. Tuolla yksi, näkyykö muita, enää muita, Zazu, joo, lyritsi useammin ruutuun, kannatetaan. Kiitoksia. Täytyy varmaan alkaa tulee useammin ruutuun, eikä vaan tälleen. Tälle ei silloin vaan, kun kukaan muu ei pääse. Little 1985 kertoo terkkuja, ei itse pääse paikalle. No hei, kerro terveisiä ehdottomasti takaisin Littlelle päin. Ja harmittelut, että... Harmi, ettei pääse. Olisi mukavaa, jos hänkin olisi päässyt tänne meidän mukavaan joukkoomme. Olisin mielelläni ottanut Littlen tänne messiin. Mä oon kulon Dumbledorea, kun mä hakkaan täällä mun kävelykepillä. Aika raisi muidu! Mä hakkaan kävelykepillä sinua. Siinä jää toiseksi nuo. Onko tää eka pelikerta, kun vedät tätä? Kysyy naama kalaa. Ei oo. Mä pelasin tän silloin julkkarissa läpi. Mutta pelaan tämän uudestaan, koska enpä muista juuri yhtään mitään tästä. Että mitä tässä tapahtuu. Mutta tää minun toinen läpikerta pelaaminen edustaa aika lailla samaa tyyliä kuin se, että pelaisin tätä ensimmäistä kertaa. Joskus mä jää aina tänne tsekkaille kaikkea ja ihmettelee, että löytäisinkö mä mitään kivaa ja... Sitten välillä mä vaan juoksen ja... En kattele mitään. Oi, nyt on paha. Nyt on tosi paha. Nämä isot korsot lihaveitseineen, niin ei ole kovin hyviä tälle minun Dumbledoren kepille. Kiivetäis nyt tänne näin, kun se pyys meitä sinne kiipeämään. Huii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 
I need 2 more weeks with the device. Oh yeah. You're questionable. Lucidrone, the occultist. You've been given more than enough time to achieve results, Sir David. All right, pitää liikahtaa metsään. Vihdyn lurtsia samaan chatin päälle. Nähdään. Heippa Lasse Mars, vihdy sinäkin metsässä. Nähdään taas. You ride me like a racehorse. Yritätkö vetää mahdollisimman sneakisti vai aivan aggressiivisesti? Se aina riippuu vähän hetkestä. Mä oon tosi huono vetää loppujen lopuksi sneakisti, kun mä oon aina sillä, että mä vaan meen ja sit mä kärsin siitä, kun mä meen sinne. Et mä yritän eka hiippailla sillä pikkuhiljaa, mutta sitten loppujen lopuksi käyn koko kylään mun päälle, sit mä häviän nekkuun, mä heitän ohjelman lattialle, sit mä hetken aikaa sillä, että aah, ja sit mä menen takaisin ja yritän taas sniikkailla, sit siinä taas käy samalla tavalla. Eli se riippuu aina, joskus mä yritän sniikata, mutta mä tosi harvoin onnistuu sinne sniikkaamissa. Tässä pelissä hiippailu oli varsinaisesti vaihtoehto. Itse asiassa Felisille olet väärässä. Hiippailu on vaihtoehto Assassin's Creedissä. Jotkut tehtävät erityisesti vaativat hiippailemaan. Jotenka väittäisin, tai olen eri mieltä kuin sinä. Nyt hypätään tonne ja kokeillaan saadaanko me vihellettyä. Ei, mikä nappula se oli? Toi. Huomattiinko mua? Huh! Kerkäsin just tonne! Olen jo vastakinisinkin. Joo, siellä puhutaan privaviesteissä. Check it out. Tässä ne just käy näin, että mä lähden sniikkaa. Sit siinä käy just niin, että mä en pysty sniikkaa kuitenkaan, kun mä saan tän koko kylän täältä. BRB! Check. Mitä
kuitenkin Ekko kyllä on taas mun kimpassa. Mennäänpä kaakaa tuonne pusikkoon piiloon. No. Elää. Ei. Ei. Laske se. Oho. No mennään sinne sen kanssa. Papupoika, onkohan missään Assassin's Creed saavutusta vielä kaikki kentät sneakisti, minkä pystyy, tai tietty kenttä aivan sneakisti? En kyllä edes osaa. Nyt en osaa sanoa. Tuolla on yksi. Kävänpä se lahtaamassa. Jos vaan juostaa. Juosta. Ei ihan kerätty. Enkele pupoikassa sanoa, että onko. Pitäis varmaan tätä niin nyt sekata, että onko. Luotetaanpa sen taskut, että joskus saatais pari puntaa sieltä. Yllätäänkö me tonne? Ei me yllätä. Mitenköhän ton sai ton? Pitiköhän mun kiivetä tonne ja sitten puottaa se tonne. Kokeillaanpas. Päätsikö me tästä nyt jotenkin menemään? Ei oo ihan noin korkealle tarvinnut kiivetä. Joo. Tipuppa nyt alas. Kiitos. Tässä on muuten mahtavaa, kun tässä pääsee pelaamaan tällä Eeviellä. Ai niin, täällä on nää. Pääsee pelaamaan naisassasiinilla. Minä tykkään tästä jutusta. Vaikka minulle ei ole ihan oikeasti väliä, että pelaanko minä miehellä vai naisella. Minusta se on vaan siistiä päästä pelaamaan naisella. Siellä puhutaan jostain aikataulusta. Siinäpä hän puhuu. Kuule lihaveitsisankari. Oni. Jäikö sinne enää ketään? Ei tainnut jäädä enää ketään. Meipä siinä sitten. Tuli kaikki tän ylös. Minä ajattelin, että minä menen ylös. Että ne kuolisi tuolla alalla. Mutta ne kaikki tuli tänne ylös. Olikin täällä. Täällä meillä Lontoossa on aina ihan normaalia, että sataa näköjään 10 000 litraa vettä. Melkein perillä. Where is Brewster's laboratory? All reconnaissance pointed straight here. Mistähän me mentäis sisälle? Ootko muuten huomannut, jokaisessa Assassin's Creedissä erilainen tyyppi, että ykkössä oli rukoileva, kaunus sen neljäs vedellys, ja tässä on sisarukset ja niin poispäin. Kyllä. Juuri näin. Ne ei huomannut mua. Ei ihan oikeesti, lol. Miksi mun piti käyttää toi savupommi? Vähän erilaisia tässä nää salamurhaajat, kun ei ne yritä pysyä piilossa, vaan päinvastoin, että kaikkien pitäisi tietää, keitä Jacob ja Avie Fry on. Joo, mut joo, kyllä. Nää on enemmänkin semmosia, että nää haluis tietää. Ei vähän aika tuntuukin, että toi, vaikka toi äskeinen savupommi niin oli aika turhaa käyttö, koska no... Mitäpä ne nyt siinä, siihen tarvitaan, mutta kuunnellaanpa sitä hetki, että mitä nämä naisen ja mies puhuvat. Wow. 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 Nyt täytyy kyllä ihan pikkasen jo mehua tässä välissä. Sitä niinku pölvettää ihan suun vaahdus, niin on hirveen jäänyt. Joo.
No mutta mitkä sun teidän lempparihahmot kaikista Assassin's Creedistä? Siinä vähän puhuttiinkin, että Ezio olisi monen lemppari, esimerkiksi mun lemppari on ja näin edespäin. Onko muilla? Elä hyppää sinne. Kato, siinä on ne tikapuut. Huomenna Dark Souls sunnuntaina 10:00 aamulla. Varmaankin voisin luulla, että sitä vetää fellu ja saa suu. Olenkohan oikeassa? Me ollaan ihan väärällä puolella. Ezio Auditore de Firenze. Decoder Snake. Hello, kyllä. Varmaan Eevee Fry sanoo pappapoika. Eevee tulee mun kakkosena. Ehdottomasti. Päästiinköhän täältä katolta? Press. Ei me nyt mitään katolta. Me mennään katon kautta sisään. Nyt ehkä voitais vähän katsoa, ketä täällä on. Mennään ketä. Vähän huono. Onks täällä ketään? Tuolla. Joo. Joo. Jätä ne rotat raavaan, niillä on yhtä. Ai, ihana. Kyllä näin taitaa käydä. Valitettavasti joudutte jälleenkin minua kuuntelemaan. Minusta on ihana kuunnella myös sinua, Zazu. Decoder Snake sieltä hoilas hello takaisin. Oho, mihin? Nyt jos... Apo. Ei. Steel. Yes, sir. Nyt oot vähän näkyvällä paikalla. Ivi. Tulisiko se tänne? Kokeilla. Jos mä heitän savupommin tonne. No hyvin onnistu. Tosi hyvin onnistu tää munkin. Ei ihan onnistunut nyt tää mun mahtava savupommi aivoitus. Ei onnistunut, ei. No me käydään sitten loottaamassa tuolta taskusta se siltä. Noi. Tehdään sitten näin. Got it. Naamakala, jostain vissiin muistan kuulin sellaisen väittäen, että Eevee olisi ensimmäinen naissalamurhaaja AC-peleissä, mutta eihän se ihan täysin pidä paikkaansa. Ei muuten pidäkään. Tuo on täyttä puppua. Esimerkiksi viimeksi edellinen oli tuossa Junitus. En vaan muista sen naisen nimeä enää. Voi kikkeliskokkelis, täällähän näitä riittää näitä. Juostaa vaan, niin kukaan ei näe meitä, eihän niin. Avoin, että meitä kyllä näkee. Tässä on tänne muurin taakse. Täältä katon kautta sisään. Jup. Paitsi, että mihin meidän piti mennä? Tuon. Joo, ei se kyllä ihan pidä vaikka, että onhan kyllä naisia nähty ja sitä paitsi eikös jossakin niissä edustajistossa ollut myös naisia, millä ei siis pystynyt pelaamaan, mutta ehkä ensimmäinen näin paljon pelattava, koska mä muistan, että pystyykö Junitussa pelaamaan. Hetkinen, tänne. Ei. No, mitä ihmettä? Tässä nyt ei ollut mitään järkeä. Ei me varmaan päästy täältä mihinkään. Ei. Hyvä entry point.
päästään tosta sisään. Mennään katon kautta. Mandelei katon kautta menevät. Tarkoitatko Elisen, mutta sehän oli temppeliherran tytär. Niin oli temppeli. Niin, no riippuu miten se ajattelee, koska mä ehkä ajattelin myös, että Elise oli osittain myös salamurhaaja, koska se oli osallinen niihin junnitusta tapahtuneisiin salamurhauskeikkoihin kuitenkin, vaikka se olikin temppeliherran tytär, mutta jos tota oikein noin kirjaimellista aletaan ajattelemaan, niin sitten kyllä ei Eliseä voi tähän laskea. Itse ehkä laskin jotenkin kieroutuneesti. Assassin's Creed Chronicles China. Mä en ehkä laske sitä Assassin's Creedin pääsarjaa, mutta jos puhutaan Assassin's Creed-sarjasta noin yleisesti, niin kyllähän sitten joo. Salamurhataanpas. Ei me nyt tästä voi jostain on salamurhata. Ipuppa nyt sinne vaan lattialle. Assassin's Creedissä liberoitiin myös yksilöinen naissalamurhaaja. Kyllä, joo, kyllä niitä silloin muistaakseni juu olikin. Nyt meidän pitäisi löytää se. Sisäänkäynti. Mä en yhtään muista, missä sisäänkäynti on. Jaha. Huonoja tulijoita. Joo, mulla ei mitään muistikuvaa nyt sitä sisäänkäynnistä, että missä se on. Onko teistä kukaan muu muuten pelannut tää syndikeittiä? Mietin tässä vaan, että jos tulee ongelmia, niin onko sillä ketään, keltä pyytää apua, koska minä en tosiaan muista. Mutta ei tarvi vielä kertoa, jos joku tietää, mistä se entry pointti löytyy, niin ei tarvi kertoa. Ainakaan vielä. Ei keretty iskeä siihen. Se vähän ärsyttää, että nämä kaikki vastustajat on sitten niinku näitä ihan samassa muotissa tehtyjä, niinku että kaikkihan on joko näitä tai sit noita liha veitsellä tulevia. Papupoika on kattonut läpi. Luuta taas toikin. Missäs toi on? Tuolla. Katsotaan mitä täältä löytyy. Yksi savupommi, heittoveitsiä ja puntia. No niin, siellähän se oli se salakäynti sinne labraan. Oi, väistä. Tuo on kyllä hieno toi mun keppi. Mitä tykkää siitä? No niin, eiköhän sitten mennä sisään. Hei, ho, let's go. Mitäs täältä löytyy täältä meidän salalabrasta? Pää on tunkkasen näköinen salalabra. Dangerous. Men working overhead. Niin. Perpe, käyttämän koirat lenksulla jatkaa saman malliin. Minä jatkaan hauskaa lenkkeilyä koiren kanssa ja terveisiä koirille. Mennäänpäs hissillä. Siellä Nightbot muistuttelee, että tosiaan konsolifiinen sivustolta löytyy uusimmat arvostelut, artikkelit ja uutiset. Käykääpä tsekkaamassa, jos ei vielä tuttu. Saatiin 2 skill pointtia. Continue. No niin, eli tässä sitten niin päästään tähän Eevee Skills Pointiin. Eli tässä pelissä on tosiaan semmoinen jänskä juttu, että tässä Skills Pointit on muistaakseni kummallakin jo ehkä omat.
Eli kumpiakin päivitetään erikseen, mikä tähän tuota mun mielestä oli ihan hyvä ratkaisu, että mieluummin erikseen olevat skills pointit kuin samat skills pointit, eli kun kummallakin on olemassa tehtäviä, joita voi suorittaa vain toinen, niin se on ihan jepa. Tosiaan me ollaan saatu nyt 2 skills pointtia ja tänne on sitten avautunut meille tämmönen valikoima näitä, nää me ollaan saatu auki ja mistähän me nyt aloitettais? Meidän nyt turha aloittaa vielä. Otetaan tuo tosiaan tuosta noin. Naamakala sanoo, että Liberationissa oli kyllä hauska, kun se Evelinne pystyi pukeutumaan sellaiseksi hurmaavaksi naiseksi ja sit sillä pystyi silleen houkuttelemaan vartijoita, että tuuppas tänne perässä tänne mun nurkan taakse ja sitten kun sinne päästiin, niin tulikin piiloterästä, vaikka vartija saattoi lulla jotain aivan muuta. Kyllä, ne on ihan hauskoja noin. Sama kuin siinä, onko se nyt sitten kakkoses vai missä se on, niin niitä on niitä Ilotalon tyttöjä, joita pystyy rekrytoimaan ryhmäksi, että sitten kun menee vaikka johonkin salamurhaustehtävälle, niin ne Ilotalon tytöt on sun ympärille ja sitten ne muut ihmiset, jotka yrittää olla sun kimppuun, niin sitten ne naiset houkuttelee ne miehet pois ja sä pääset sinne sun salamurhauspestiin asti. Se on ihan jepa. Nyt me saatiin tänne auki muitakin, niin taian parantaa mun health boostia saman tien. No nekkästis. Jatketaanpa sitten tällä hississä matkaa. Double assassination, eli nyt meillä tuli double assassination, eli me voidaan tappaa 2 yhtä aikaa. Eli juostaa väliin ja tapetaan. Kyllä. Katsotaan, mitä niiden taskusta löytyy. Sieltähän löytyy taas heittoveitsiä ja rahaa. Näkyykö täällä ketään muita? Oho, suoraan tuossa ees. Hyvä, etten kävellyt sen syli. Näkyykö täällä ketään? Kyllä. Tuohon väliin ja tuplana. Oi että, en kerennyt ottaa tuplan. Hei, ihan oikeesti nyt, mitä sä nyt teet? Hyökkää sen kimppuun. Ihme tyyppi. No niin, ei jäädä loottaa, mennään eteenpäin. Täällä on kyllä vähän nyt tämmöstä niinku ällöttävää. Täällä ei näy ketään. Lähenköhän mä oikeeseen suuntaan. No elä sinne veteen hyppä. Siinä on kato ihan hyvä kävellä siinä keskellä putkella. Joo, no tässä on kyllä ollut ihan hauskaa huumoria näissä sarjan peleissä ja sitten toi just, että noin niitä houkuttelevia juttuja, että vaikka just sit niinku Black Flagissa, niin sun avustajajoukko oli merirosvoja ja että on tavallaan sen ajan mukaisia myös ne sun avustajat. David Bravester. Kumpa tulisi Assassin's Creed Online? Riippuu vähän minkälainen se online olisi, että jos se olisi joku Call of Duty -tyyppinen, niin en ehkä tykkäisi. Vähän pitäisi jotenkin miettiä, että minkälainen se olisi. Se online. Nyt on kyllä... Missä sä kiipeet, nainen? Nainen, tule alas! Okei, ei noin alas.
Joo, no niin, sitten hypätään sinne. Jop, jop. Huomannut mitään. Hirveän kauan kesti ennen kuin sä tajusit, joo, että hei, mun kaveri salamurhattiin tossa vieressä. Hyvä. Tää liivilö on kyllä se yksi vähän hölmös killi, kun se pystyy muuttumaan näkymättömäksi, kun se on paikallaan. No ehkä vähän jotenkin omituinen, joo. Astusin, ei, me ei kyllä tosta sitä vielä murhat. Elää pomppaa sinne. Tätä mä just tarkoitan. Siis Assassin's Creedin perus open world tehtäviä, mutta siellä olisi muita pelaajia, joista voi nirhata sut hengiltä. No joo. Jos se olisi toteutettu hyvin, niin voisin varmaan kokeilla, mutta... Ei nyt ehkä ihan ekana ole ainakaan mun... Oi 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 oi. Oi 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 oi. Olipa köpsäkästi ajateltu. Mitä mä oikein ajattelin? Hyppäsin tuohon ja sähköä vaan tulee. Me ei tästä varmaan päästä salamurhaamaan sitä vielä. Se kyllä just äsken liikkuu, että... Päästäänkö me... Noi. Sitten no... Ei. Siitä me salamurhataan. Kyllä. Salamurhattu on. It is time to lay down your head, Sir David Brewster. But I have so much more to discover. Do not be afraid. I'm not. God will protect me. I will continue your experiment. You will not stop, Sarek. Miss Thorne has already found another piece of Eden, more powerful than the last. I will take that one too. We fight to gain what we cannot take with us. It's in our nature. Musta on kuitenkin hauskaa, että nämä sisarukset, niin nämä on niin tosi erityylisiä, että kummatkin on vähän harkitsemattomia, vähän nopeita liikkeissään, mutta Jacob on vielä enemmän nopeampi liikkeissä, että se ei kyllä harkitse yhtään mitä se tekee, mutta mä veikkaan, että meille tulee aika tosi kova kiire. Joo, mä oon vähän sitä, että meille käy tekkö Ivi ihan kohta huonosti, sit sä nyt lähden niinku lätkiin täältä. Jep, nyt on niinku parempi lähteä menemään äkkiä. Joo, nyt hyppäät sinne vaan ja sitten tästä me kivasti juostaa ennen kuin me kuollaan johonkin hirveäseen sähkö. Mitä mä sanoin? Ei, vedessä ei ole kyllä hyvä olla yhtään nyt. Oi, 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 kun tulee kiire. No niin, oli aika lähellä. Nyt jatketaan. Ai, me ei voi enää juosta. Jos nyt kuitenkin mentäs. Ainoa asia, mihin näissä AC-peleissä sitten järjestetään vähän ne animukset. Juu. Ei ikinä sinne animukseen. Voidaanko ensi kertaa tehdä niin, että kun seuraava Assassin's Creed-peli tulee, niin ei mennä sinne animukseen, että mä en tykkää siitä, että jos siellä niinku hiippaillaan koko ajan. Se katkaisee niinku aina parhaimmassa vaiheessa koko peli ja mä en oikein tykkää siitä. Sen voisi jättää pois. Se on vähän turha. Mä en usko, että kukaan jää kaipaa sitä. Noniin. Tästä pitäisi päästä jotenkin ylös. Tuosta noin. Jup. Musta olisi myös kiva, jos tässä voisi vähän enemmän muuttaa vaikeustasoa. Se olisi ihan jepa. Ei yhtään tapettu sitten vastustajaa Hanging Barrelsilla, mutta pystyn elämään tämän asian kanssa, että ei tapettu. Kaksi tehtävää tosiaan nyt suoritettu ja eiköhän me vielä jatketa tässä
pelaamista. No seuraava asiahan tulee olemaan Assassin's Creed Empire, ja siinä nähdään tuleeko vai ei. The magic lump of hyperbolic metal. I'm shocked. Simply because se vähän harmittaa, että uusinta Assassin's Creedia ei nähdä tänä vuonna. Että tosiaan Watch Dogs ottaa. Watch Dogs 2 ottaa sen paikan tänä vuonna julkaisulistassa. Ja katsotaan sitten milloin uusi Assassin's Creed tulee. Ihan hyvä kyllä, että jättätkin välivuodet, mutta hän niitä on tullut tiukkaa tahtia. Watch Dogs ja kakkosta ota itse kuitenkin, niin onpa hän nyt sitten jotain, mitä sille pelata. Mitäs chattilaiset, otatteko itse Watch Dogs ja kakkosta? Tai mitä tykkäsitte ykkösestä vai tykkäsitte ollenkaan? So David is dead. They do not know how to use it. The council shall guide us. Sound advice that your father would have seconded. I shall see you back in Crawley. Patience, Evie. Ah, a gentle sound of opportunity passing us by. So what's stopping us? London is waiting to be liberated. Forget Crawley. Father would have wanted us to listen. Oh, Father, you could continue his legacy in London. Freeing future generations from a city ruled by Templars. You know, Jacob Fry, you might just be right. Then shall we? Yes. Let's. Onward to London. Kohti Lontoota, London calling baby. Mielestäni tuo hieno alku. Alkuhan siis tosiaan kesti tunni. Alku intro, että nyt vasta alkaa itse peli. Miettikääpä sitä. London calling baby tosiaan. I know, I know. Papupoika, älä nyt viitti. Kaikestahan valehellaan sitten, jos tätä mieltä ollaan. Ihan sama mikä peli se on, että kyllähän niinku pitää vallan menemättä siihen hypejunaan ja näihin animuksiin. Mut älkää menkö hypejunaan. Mä ite on todennut se, että hypejunaan meneminen, niin siinä ei mitään järkeä. Et sit kun hypettää, kaikki hypettää, sit ehkä jo jopa muutkin ihmiset alkaa jo keksimään, että mitä siihen voisi tulla. Ja sit jengi ajattelee, että ne tulee siihen ja sitten ne pettyy, kun ei tuukaan. Niin parempi vaan tehdä niin, että ei lähde ollenkaan se hypejunaan. Ja sit vähän kattele ehkä striimeissä julkkariaikaa ja vähän lukee jotain. Ehkä joku yksi pari arvostelua. Käy sit ostaa itelleen kaupasta, jos tuntuu siltä. Like you, I'm afraid I don't have time for you today, Mr. Hastings. Thank you for making my job easy. Täällä uhkailla jo aseella heti ensimmäisenä. On se kyllä. Oi kikkelis kokkelis. Agent Acosta, deal with them, please. Move it! Jaha! Kyllä Watch Dogs 2 on kansitilainen, niin ykkös kohdalla niin meikän listalla. Ja no, se leffan tosiaan tulee niin kuin nämä kala sanoo. Saa nähdä minkäinen se on. Batman Arkham Knight oli mahtava ja oli hypejunan arvoinen. Joo. Joo. Tykkäsin kyllä kans ite. Hypejunassa on aina vähän semmonen niinku Jacobille voi käydä, että sit se menee kopalaiseksi tai sit se jatkaa matkaansa, että mutta ehkä liikaa ei kannata synkistyä sitten siitä. Asa Unit, jos se on, niin musta lähtikö ihan lapaset, kun se yksi kohta, missä pelattiin Amolla ja tykitettiin jotain miniganilla vai mikä olikaan ja lentokoneita Eiffeltornilla. Mun mielestä se oli mahtava. Kyllä siellä vilahti myös Juhani Otsoberg, mutta mun mielestä Naamakaalla se oli mahtava kohta. Se oli jotenkin siisti, että se ei ollut ehkä pahi animusjuttu, mitä näistä täällä ollaan tehty. Ja, mutta ei puhuta siitä sen enempää, koska se spoilaa
aika paljon, jos siitä puhuu lisää. Nyt ollaan Whitechapelissa Lontoossa. So many people all at once. Mutta tosiaan Johani Otsoberg, suomalaista syntyperää. It's just the way father described. Now, to find Henry Green and formulate a plan of attack against the Templars. Is Mr. Green again? The assassin watching over London? Lontoon valvova assassini. Listen to what? Oi, watch it. Beg pardon, sir. Oi, come back here, you filthy devil! Niin, se varasti sulta tavaraa. Juoksee. Heti saa lähteä juoksemaan, kun Lontooseen tullaan. Kyllä täällä on melkoinen suuren kaupungin meininki. Mihin se meni? Tuolla se menee. Juokse, juokse, vanha mies. En kyllä lähtisi tälleen vieraaseen kaupunkiin juoksemaan, että... Fine, you little mobsman. Keep it. Well, well. Jaha, heti ollaan sitten tuota noin niin. You're on our property. Heti ollaan ongelmissa, kun Lontooseen päästään. Oi, tuo sattuu. No niin. No mitä muuta lontoolaista tarjottavana kuin katutappeluita? Now is not the time for tourism, Jacob. Now's the time to find Henry Green. I've always been the quicker climber, haven't I? Not since we were two. No niin, sitten täällä. Mä haluan ihan kohta chattia, pitää näkeä lähteä kilpailemaan naisen kanssa ja huonostihan tässä varmaan käy. Kiipeä, kiipeä, Jacob. Ollaan nopeampia kuin Ivy. Jup, oltiin nopeampia. No niin. Tässähän noin nykyaikaiset on onneksi vain kotskene ja muutes. Naamakalainen, no kyllähän nyt Assis voi juosta mistä haluaa, kun ei sen tarvi mitään pelätä. Se on kyllä ihan totta. Tää on muuten yksi minun lempihahmoista myöskin. Vähän tommonen isähahmo. Henry Green. Kyllä, Henry Green. I was sorry to learn about your father's passing. Minä tykkään tästä Henry Greenistä. Thank you. What can you tell us about Crawford Starrick? I suppose the council desires news. London must be freed to provide a better future for all of its citizens. Well, thank goodness the council saw reason and sent you to aid us. Yes. Thank goodness. Unfortunately, I am the bearer of bad news. Today, Starrick sits at the helm of the most sophisticated Templar infrastructure known in the Western world. Every class, every borough, the gangs, the industries. His reach extends all across London. I've always thought of myself as a gangster. Firm, but fair. Well, I have uniform. Jacob on ollut vähän tämmönen haaveilija mies. Haluaa olla joukkojohtaja. That's it, Evie. We can rally them to our side. Oh, like the way that you rallied those cobblers when they were into the river. Oh, that was different. They beat me at whist. I can see it now. La Rooks. We'll call ourselves the Rooks. You were never good at chess either. Have you got a better plan? Find the piece of Eden. Oh, well. Tässä on tosiaan tilanne, että Evie haluaa seurata isänsä jalanjälkiä ja löytää Edenin palaa ja jatko sitten haluaakin. No niin, nyt perustaa tonne Lontooseen tosiaan to Ruksia johtaa jengiä ja vähän eri haluamukset nyt sisaruksilla, mutta Lontoossa ollaan kuitenkin. Päästään kiipeämään tänne korkeeseen torniin. Täältä nähdään kyllä ihan sikakauas. Ai että, tsiikatkaa mitkä maisemat. Joskus mä teen niin aina, että mä vaan pelaan sillä, että mä seikkailen täällä pitkin kattoja ja katselen miltä tää meno ja meilinki näyttää, mutta eikö aika nättiä. Mun mielestä. Käyvään synkronoimassa.
Look at what Starek has done to the city. Whitechapel is riddled with crime. Child labor, despite regulations. A gang known as the Blighters overruns the streets. And Templars manipulating behind the scenes. As in all the other boroughs, we need to return this city to the people who built it in the first place. We will free London from Starek. You have my word. And my looks. Miss Fry, your passion is inspiring. Come. Let us return to my shop, and I can bring you up to date on the rest. Naamakala kunnon sarsrakkautta. No näin on kuule, ja tästä se vaan kuule paranee, mitä pidemmälle päästään. Nyt päästään seuraamaan tuota Henry Greenia. Tästä vaan pompataan. Hyppäät sinne ihan vaan rohkeasti. Ivi, sieltä tulee. Pam. Se olisi ihan jepa, kun pääsis kooppina pelailemaan tässä näin. Toinen pelaisi tällä Eevelle ja toinen pelaisi Jacobille, niin se olisi mahtavaa. Tykkään myös näistä katumaisemista täällä. Ei ole yhtään huonon näköistä. So tell me about these blighters. In search of an army, Starek gathered up the nastiest of the underworld. Some of the city's gangs tried to prevent it and were slaughtered for their efforts. Now, only Whitechapel's clinkers remain opposed, but they're no match for the blighters. Well, let's shine these clinkers up then, shall we? They're just the sort we're looking for. Nattia. Onko muuten kaikki äänet kuulunut hyviä? Kuuluuko meikä ääniä? Kuuletteko te yhtään peliääniä? Vaikka mitä nää sisarukset tässä juttelee, että onks kaikki mennyt hyvin? Mä en oo ite yhtään tsekannut nyt sitten ulkopuolella, ettei tää peli keskeydy. Ainahan pokkaa löytyy hypätä 35 metrin korkeudesta yhteen heinäkasaan. Kyllä, itekin aina on kun näkee heinäkasaa, että voi vitsi, pitäisikö hypätä. Kuka se siinä? Kaikki kuuluu, hyvä juttu. Only Providence knows where those words are headed now. Well, I must get to work replacing them. Should you ever be in the mood for a tale or two, you can always find me where the ale is warm. Charles Dickens, kyllä. Se on kuulkaa Charles Dickens siinä. What an odd man. That Mr. Fry was Charles Dickens. Knows everyone and everything in the city. Hyvä, että hyvin kuuluu kaikki myös Eltsin mielestä. Onko Eltsi jo kuollut sinne, kun Eltsi sitten ei kuulunut vähän aikaa sille mitään sillä chatin puolella? Mä oon ihan säikähtynyt, onko se olisi lähtenyt menee. You must not follow me back to my shop. We'll take care of it. Yeah. You might be able to use this. Oh god, I hope so. My carriage is nearby. Make use of it to throw them off my trail. I will meet you at the curio shop. Taas saa juosta. Koko ajan saa juosta. Paitsi nyt ajetaan kärryillä. We need to lead them away from Greece. Miksi mä ammuin? Ai niin, mun pitää ottaa ne mukaan. Oi, pitäisiköhän itse opetella ajaa. Oi, hyvät kärryt. Ai, olipa vaikee. No, BRP, yks on ne, mutta jos olet lopettanut, heidoo. Varmaan lopettelen kyllä siihen mennessä. Mut heippa papupoika, oli mukavaa kun olit katsomassa. Kiitoksia. I do hope Mr. Green made it back. Maisemis tulee Dishonored ja Bioshock Infinite mieleen. Molempia pelattaessa aikaa tehdä mieli säilykkeitä. Minua ei saa konsolipinnistä pois kulumallakaan, sanoi Eltsi. No ihanaa, Eltsi, niin joku kattelee minuakin. Mukavaa kyllä, kun tulitte. Mua vähän jännittää, että tuleeko kukaan katsomaan mua, että kun mä en striimaa yleensä meillä, niin mua on vähän jännittänyt. Toisaalta en mä ota sit paineita, että onko täällä kattomassa 1 vai 0 vai 10. Mutta mukavaa, että teitä on ollut tosiaan kattomassa. Ei ole tarvinnut ihan yksinään olla täällä. Nyt meillä on täällä tukos, voitteko nyt mennä johonkin? Doing fine, girl. No niin, sitä minäkin. Menepäs nyt sille. You won't get away with me, you know!
Hyvin oli taas peli suunniteltu tuohon. No niin. Naamakala jotenkin huvittavaa, kun ajan on hevosille kärryllä, kun tuossa X-näpiskohas lukee boom. Ainoa hevossakin on kaasua jarrupolta. Kyllä, todellakin. Harmi, ettei vaihteet. Starrick has influence in every branch of society. We need to match him. I see what you're saying, Evie. We need the rooks. You are not starting again. We need the rooks. Called the rooks. I believe I may have an idea of my own. Mm-hmm. We will need the police to turn a blind eye to activities. My ally in the force, Sergeant Abner. I've heard he's a master of disguise. Next up, urchins. Urchins? Urchins. Children make for excellent spies. Clara O'Day. Smart as a whip, that one. Finally, you would be wise to remember that Starrick never acts alone. There are gang leaders in every borough. You'll meet them soon enough, no doubt. Rexford Gaylock, known for his ability to vanish before your very eyes. Should we make him vanish for real? I suppose. One moment. A Templar target you might want to look into. Be cautious. It's rough out there. No, don't worry about me, Greenie. I can handle a few thugs. Jack yrittää olla vähän kovis. Hei, pidetään ihan pieni tauko. Mun pitää ottaa... Love this game, Rugel... Joo, hyvin saisin lausua. Hyvä peli on. Hei vaan. Noissa peleissä vedetään purkki, makrillia ja etikkavihanneksia vähän väliin. En niin tarkasti kattonut, mutta hei, vielä ihan pieni tauko tässä. Mä otan pikkasen, tiettekö, lisää tota mehua, että mulla on ihan hirveä jano. Niin ihan nanosekunti. Käykää teki hakemas vaikka jotain mehua tai limpskaa. Kiitos, kun seurasit, Ruge Alpha Wolf. Kiitos, kiitos, kiitos. Mut nyt pieni mehun noutohetki. No niin, takas täällä taas. Meikähän on itse asiassa tota, niin suuri nötköti ystävä. Tuli mieleen tosta purkkiruuasta, niin onkään tosiaan suuri nötköti ystävä. Että sen verran tuli tosta purkkiruuasta ajatusta tuossa tauon aikana, mutta tosiaan jatketaanpa taas. Jatketaan ainakin tuohon tasaan asti. Sitten voidaan lopetella. Tosiaan tää nyt avasi mulle Lontoosta Whitechapelin kartan tähän
Täällä näkyy näitä tehtäviä, sitten täällä näkyy kaupat. Tehtävissä näkyy, että mikä toi niiden levelin. Tuossa on kakkonen, täällä on kakkonen, täällä on kakkonen, täällä on kakkonen. Ja Jacob Frey on tossa. Musta tuntuu, että me lähdetään tota niin. Mennään tohon ihan ekaa. What's the plan then, almighty planner? You're the one with the grand ideas. The gang. King ja tappelut jopa millaista asut teillä on. Ehkä sinun pitäisi mennä edeltä. If you insist. Kyllä. Switch order. Kyllä. Tosiaan tässä voidaan sit vaihtaa hahmoa. Tässä näin. Skill current käympäs katsomassa vähän. Käyvään suorittaa toi Eeville. Täällä on tosiaan database, täällä näkyy tutorialsit ja kaikki, mut inventorissa. Meillä olisi kyllä vähän rahaa täällä päivitelläkin, mutta tuota. Meillä ei ole ihan vielä tarpeeksi tarvikkeita, mutta tohon me voitais, mut meidän pitää olla korkeammalla levelillä. No, tehdään tuota myöhemmin ja lähdetään nyt käymään tuolla aalla heti. No sitten menet sinne lehti. Tule pois. Aina nää vähän kyllä pomppii. Tapetaan noitosta matkan varrella. Täällä on muuten naisia näissä meidän vastajoukkueissa. Ketä vastaan me taistellaan. Heti ollaan kyllä pulassa, kun vähän mennään tänne. Sekoilemaan, että ehkä voisi olla vähän nätimminkin täällä Lontoossa, eikä heti pistää hulapaloota päälle. Mutta semmonen taitaa olla näitten Frey-sisarusten elämättä aina kaikki menee saman tien ihan hulliinaks. Mennään tekemään tätä tehtävää. Kello vähän kääntyy siellä, eli ollaan vähän väärässä ajassa, niin mennään oikeaan aikaan. I don't see Mr. Abline. Well, we tried. I may know a thing or two about that splendid fellow you're talking about. What's this? God's sake! Are you trying to blow the gaff? What? Sergeant Abline. At your service. I presume you're the Fry twins Green mentioned. I was expecting you to tosi be mahtavalle asu. I was expecting you to be discreet. Henry Green said that you could help us go unnoticed. This is how it will work. Nämä katta salussa oli vähän ärsyttävää, kun oli kimpus koko ajan näin vihans. Joo, niin on no ihan takiaisin oli. Quietly. Oh, we'll be as quiet as an old lady. Huomio herää ihan saman tien. Very strange old lady that looks a lot like a policeman. Mut siitähän se helpottuu, kun saa jonkun parannuksen, että nimi Frey herättää pelkoa niissä. Kyllä. Target from behind and attempt to make them talk. Then bring them to my carriage carefully. Jo. Ponty hound. Ja voi kikkelis kokkelis. Target is running away. Nyt meille kävi kyllä huonosti. Meidän lähettävä sen perään. Voi että kun ne ottaa saman tien niinku kiinni. Just
Oi jumat suikkeli. Nyt meille käy muuten huonosti. Me tapetaan nyt vähän niinku vääriä ihmisiä tässä, mutta... Oi hyvä. Suikelis, suikelis. Ei tässä nyt ihan näin mitään nyt käy. Nyt oltiin kyllä ihan amatöörinä liikenteen. Oi oi oi, et se siitä hyvästä pelitavasta. Täällä tapellaan nyt kaikkia niinku... Juokse. Nyt meidän pitää juosta. Nyt meille käy huonosti muuten Iiviä. Ai, mutta joo, kyllä. Älkää nyt tulko, kun minä yritän täällä. Voi että nyt lähden lätkimään siitä. Mä sanon nyt, niin kuin olisi parempi mennä jo niin kuin yhtään enää jaksaa. Mun pitäisi mennä jotain kanssa. Elä viitti. Kyllä pelkoa on hyvä herättää, niin... No ei taas, voi että... Milloin se tuli tämmönen tästä pelistä? Eikö tää aina tää alku tämmöstä? Neljäkymmentäneljä metriä ja tää on varmaan elämäni pisimmät metrit. Antaa vielä ohje, että yritä vain vihkaa tuossa takaisin, niin mitä mä teen. Saa hirveen mekkala. Tää on ihana toi murre. Mikä murre? Ei mulla ole mitään murretta. Tai mä oon vähän semmonen, että mä oon sitä montaa murretta. Meillä kotona puhutaan Pohjois-Karjalaa ja Keski-Suomeen. Sitten mulla on työkaveri, jotka on Savosta ja Turusta, niin sitten mä puhun vähän kaikkea sekaisin. Mutta enpä tiedä, että mitä murretta sä tarkoitat. Tää määmurre, niin tää on sitä niinku keskisuomalaista määmurretta, kun me ollaan Jyväskylästä, niin se on sitä murretta kuulemma. Noniin. Piilotetaan nyt se ruumis tonne. Et kai se on vähän sit kaikesta. Omasta mielestäni meillä ei Keski-Suomessa ole mitään murretta, mutta... Oho! Katutolppa kaatu. Niin muitten kuuntelijoiden mielestä keskisuomalaisella kulma on oma murre, se on just sitä venyttämistä. Ylipäätänsä tuo sinun puhe. Kiitos. Olenhan minä vanha kunnon huumorikapteeni. Huumorikapteeni olen, mutta hevoskärryllä en osaa ajaa. Älä aja sen lapsen päältä. Voi että noi huomaa heti. Voi että. Vähänkö ärsyttävää? Come on. Siis mun ei tarvii olla, kun tässä on kärryllä paikalla, niin ne huomaa jo. Oh. Bounty hunt complete. Continue. Vielä keretään tässä vetää. Noniin. Association loyalty. Kyllä. Nyt on meidän yksi Whitechapelin alueesta vallattu. Mihin me seuraavana mentäis? Tuolla olisi arkku. Mennäänpä tuohon, kun se on tuossa ihan lähellä, niin ei tarvitse kovinkaan kauaksi. Ja jatketaan tällä... No, mitä säki siinä huudas? Lopeta se huutaminen. Lähetään tonne.
toiseen paikkaan. Näköjään mennäänkin sitten katon kautta. Kun... Ketä sanoja, mitä ja missä? Kuka? Sasu? Kuka? En mä mitään. Mitä? Kuka miss? En mä tiedä. Mitä täällä tapahtuu? Ei täällä tapahdu mitään. Ketä? Ketä sä meinat? Ketä sä meinasit? Templar hunt. No niin. Missä se on? Onks tuolla... Good. Distribute the dynamite then and carefully. Very good, sir. Päästääks mun katon kautta sisään? This to come into the blighter's hands without harm. No mishaps. Onpa rupusen näköinen. Harold Drake. Kill target with the credit of dynamite. Mits me päästään sisään? Olisiko täällä joku ikkuna auki? Olisiko ikkuna auki meille? Ei ole tällä puolella ikkuna auki. Pitäis tehdä dynamiittia tappaa se, mutta... Missä täällä nyt olisi? Tällä puolella ikkuna auki. Jännästi kyllä tarttuu noin murteet, kun tutustuu sellaisiin ihmisiin, jotka on eri puolelta Suomeen. Kyllä. Varsinkin se on, kun mun työkaverista sen enemmistö on Savosta, niin se on jotenkin. Päästäis me täältä jostain? Se on se Savo, se on paha, se tarttuu tosi hyvin. Kappas. Tai miksi mä en kidnappannu sitä? Tiedättekö mitä me tehdään? Me juostaan tänne. Ja tapetaan toi. Eikö ollut hyvä tappa? Mun mielestä oli vahva tappa. Juostaan sisään vaan. Kyllä mä olin Turus mumman vuoden silleen, ei tarttunut mure onneks. Ei. Me ei haluta nostaa sitä. Heitä pois. You need to lockpick. Miks sä nyt otat niitä? Kun mä haluan tehdä niille näin. Niin. Täällä on nyt joku arkku jossain. Katoppas vaan. Sitä arkkua me ei saada auki, mutta... Mä olisin halunnut ton toisen arkun auki. Kuka ei huomaa mitään. Noniin. Siitä me saadaan arkku. Sitten jostain pois. Brum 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 brum. Jup! Ai hevosen yli voi... Anteeks. No niin, ja siitä me saatiin Templar Huntti. Olipa hauska ensimmäinen Templar Huntti. Jatketaan matkaa vieläkin. Joo, murteessa on kyllä semmonen, että ne on sillä lailla tarttuvaa... Tarttuvaa juttua, että... Siitä ei oikein pääse yli eikä ympäri. Ase nyt se oli kyllä ihan hirveä lockpickin. Joo, hyi että se ase niinku unity niinku lockpicki, niin voi kivimunaa niinku oi että. Myös ottaa hermoa vieläkin, jos tästä pitää alkaa juttelemaan. Se oli oikeesti ihan kauheeta. Se oli ihan hirveetä shaibaa. Ei sitä niinku, ei sitä tullut mitään. Se oli ihan, ei, ihan horror matskua. Käydäänpäs tuolta ottamassa tuolla vissiin tota niin. Taas arkku, niin käydään ottamassa se tuolta.
Joo, se oli kyllä semmoista, että siinä ei tiennyt, että pitäisikö niinku itkeä vai nauraa vai niinku tunkee ne niinku avaimet omaan silmämunansa vai niinku mitä sinä pitää nyt tehdä, että katkaista pelilevy vai kuolla ehkä mieluiten vaikka pois. Mä en tainnut siinä kyllä avata arkkua, kun mulla meni niin hermo siihen hommaan, että se oli niinku semmoista niinku tuskahikeeseen niinku arkkujen avaaminen, että se on harmi, kun sit AC-junitystä mä noin niinku muuten tykkäsin, mut sit sen niinku pilaa. Kuulostaa mukavalta, kyllä. Siinä vaiheessa, kun pitää itse tykkää silmämunaa, niin tuntuu mukavalta. Ja mä en ymmärrä, miten se oli. Se oli niinku, siis oli oikeesti huono, että mieluummin pelaan sit AC Black Flagia, että niinku, vaikka mä en siitä merirosvoilusta pidä ja niinku näin, mä mieluummin, no en tiedä. Ehkä kuitenkin se Ranska olisi mukaan. Mä hengailin paljon Notre Damessa ja hengailin ties vaikka missä välillä. Että kyllä se niinku, ne maisemat mua niinku enemmän himoututti. Mähän siis tykkään juosta täällä kaduilla. Missä tuo on? Tossa. Niin tota, mä tykkään yleensä juosta täällä kaduilla. Mä tykkään kävellä paikasta paikkaan, tai sit jos sattuu olemaan hevonen. No niin, nyt täällä onkin sota käynnissä. Jos on mahdollista, niin sit liiku hevosilla, mutta noilla kärryillä mä en oikein tykkää liikkua. Mieluummin vaan kävelen, varsinkin kun tässä Lontoossa on lyhyet matkat. Se mikä on heidän Japani on näissä kahdessa uusimmassa se, että nämä on tälleen Lontoot ja niinku Pariisi, niin näissä on lyhyet matkat. Et muuten haukottele, enpä vissiin haukottele. Apua, nyt juostaan karkuun. Kukaan ei nähnyt meitä. Ei siellä ole liikaa huomiota herättävä. Enpä vissiin haukottele, mulla on just toinen korva lukossa ollut. En jos mä menen. Oi voi voi, nyt mulle käy tosi huonosti. Mä en nimittäin pärjää näitä vastaan tuolla mun Dumbledoren kepillä. Fuck. Nyt ois muuten aika neitä juosta. Ihan oikeesti nyt on aika juosta. Me muuten kuollaan ihan näillä näppäimillä. Tässä käy tosi huonosti. Mä en muista yhteyttä, että ne saa annetaan healttia. Kiipe katolle. Kiipe sinne. Noniin. Mennäänpäs katon kautta nyt tänne tilanteeseen. Niin nähdään tuo kokonaistilanne. Mä yleensä tykkään mennä katon kautta tosiaan, että pystyis kautta, että paljon siellä on vihollisia ja mikä se tilanne niinku on? Ketä pitää vetää nekkuun? Kenne pitää saada murhata? Okei, tuolla on yksi. Ihan fiksu poliisi seuraavan sivusta hetken aikaa kaveria kuristi ja sit alkaa puhaltamaan villi. Joo. Hei, mä ootan hetken, että tää mun kaveri kuristetaan ja sit mä puhallan tähän pilliin. Missähän se meidän haluama henkilö on? Täytyis vielä skauttaa mä vähän lisää. Missähän se on? Pitäis toi tänne heinälaatikkoon. Säikähtivät, kun salamurhasin tuo tonne. Mitäs se käsisirja sanoikaan tällaisista tilanteista?
No jep. Mutta missä se on se meidän, kenet me halutaan? Miten olisi, jos lähdetään kokeilemaan tuota katolle kiipeämistä seinää pitkin? Onnistusko? Aha! Sä tulit sieltä katon kautta sisään, just joo. No mä itse veikkaan, että multa katkeis jalaka, mä kuolisin jo jossain vaiheessa. Hei, miksi mä en pääse tosta sisälle? No mutta joo, nytpä jatketaan sitä kohteen etsimistä. Käydään salamurhaa toisessa välissä. Tehtävänä on tappaa kaikki viholliset ja vapauttaa omat. Kyllä. No joo, ehkä en edes lukenut mitä piti tehdä. Kiitos Namakala. Nää siis vaan yritin eliminoida ne niin, että minun olisi helppo sitten vapauttaa näitä ihmisiä täältä. No on se vähän huvittavan. Siis noin vaan. Oho. Nyt tuli noin kill-kohteet, joo. Oh, se on kyllä huvittavan näköistä. Hei, lady. No järkytti, kun menin sisään tänne. No joo, en mä kato jotenkin lukenut sitä. Mut nyt on kohteet. Jotenkin mä ajattelin näitä jotenkin suoraan. Nyt saat kuule Dumbledorin kepistä. Mut kiitos Namakala, kun korjastoisin varmaan mestän näitä täällä edelleen. Jup. Noni, epäkonnist. No mennään sitten viereistä. Kato, siitähän me otetaan tosta tommonen. Sitten hypätään tosta tonne katolle. Jep. Missä se on? No. Onko se täällä? Oh. Oi, sehän meni netisti. Aina jännästi tulee toi katkos tohon. Oot jatkamassa pelaamista, mutta jatkuu vaan. Ja siellä me poltetaan lippuja. Liput palaamaan. Kuka niitä haluu kattoo. Tehdäänpäs niin, että käydään tota niin vielä vapauttamassa tai käydään mitä täällä pitää tehdäkään, niin käydään tuolla vielä ja sit se alkaakin kello lähentelee kahta ja ollaan 2 tuntia pelattu, niin voidaan sitten. Lopetella. Yes, you should be, Mr. Kaylock. As you like. As you like. Your mother... Aha, nyt tapellaan. Yhtäkkiä alettiinkin tappelemaan tässä. Meillä on tässä tää joukkotappelu. Tässä nyt kävi vaan jotenkin yllättävällä tavalla tällä tavalla, että me alettiin tässä tappelemaan. Täällä on nää mun vihreät menninkäiset. No se oli helppo tappelu, luutataanpas nää. Kerätään kaikki mahdollinen nyt irti, mitä saadaan. Raha on kuin roskaa ja roska on kuin kakkaa ja kakkaa ei lopu koskaan. Se vaan kuluu, mutta ei lopu. No niin. Ei, kyllä me käydään hakemaan tuolta yksi arkku näyttäisi olevan tuolla meidän. Anteeksi.
Anteeksi, pääsinkö tästä ohi? Mis tuo arkku on? Perkun lähti karkuun vai jätti muut tappelemaan? Joo! No hei, jääkää, että tähän tappelee, niin meikä menee nyt täällä liiton. Orrava näitä ne kauaks pois, niin jättiis omansa kuolemaan ja lähti itse karkuun. Ei oo yhtään kapteeni henkeä tässä. No mennään yli, kun en löyä se uloskäyntiä täältä sisäpihalta. No niin, jup. Op. Mennäänpäs taas yläkautta tilanteeseen. Jup. Oi, että minusta olisi hienoa, kun minä voisin vaan elämä sinne. Voisin vaan pomppia tälleen kattojen yllä. Tai kai sitä voisi osaa parkourata hyvin, mutta aika nopeasti nuo suomalaiset poliisiviranomaiset edustajat niin saattais tulla kyllä kertomaan, että tää ei oo ihan hyvä juttu. Eikä se kyllä olekaan. Eli ei varmastikaan kannata katoilla pomppia noin oikeassa elämässä. Se voi nimittäin olla, että siinä käy erittäin hassusti ja huonosti. Ja meidän pitää varmaan käydä juttelemassa tuolla. Mennäänpäs kysymään, että mitä tehdään? Taas Pikmini kello siirtyy väärässä ajassa. Mikä se nyt niin haukotuttaa meitä täällä tänään? Chattikin on vähän hiljentynyt. Oletteko te mennyt jo päiväunille? Runneiden elämää Mirro Setsyyliin, kyllä. Mirro Etsu on muuten peli, mistä mä en pidä. Mä en ymmärrä, mikä siinä oli semmonen, että mä en jotenkin mua ahistaa. Mutta katsotaanpas, mitä lapsi sillä on sanottavaa. Clara. Mr. Green said we might be able to help one another. In exchange for our services, we ask a small favor. Well, why not? You seem to have taken most of my money. Why not take a small favor, too? There are several factories about the city that are powered almost entirely by child labor. Those children work long hours with little pay, and most are not permitted even to leave the factory grounds. They suffer terribly. I need you to save them. A small favor. In return, we offer you intelligence. Something you clearly need. Now hold on a minute. I'm late for an appointment. What are these terms? We accept. Melkoinen lapsi. Mä sanoin, että näin ei oo tähän. Sit me tehdään näin. Ja jos me ei tehdä näin, te ette saa meidän apua. Ja sit tää homma menee niinku pipariksi. Ja nyt mun parempi suostuu näihin meidän ehtoihin. Että homma ei vaan niinku toimi, tiettekö te. Sit Iivi on silleen. Okei. Asia selvä. Miten se striimaaja on noin väsynyt? Ollaanko sitä ollut viihteellä viime yönä? En kyllä, että minä en oikeastaan käy viihteellä ihan, jos ollaan ihan rehellisiä. Tai käyn tosi harvoin, että ollut vähän raskas viikko töissä. Hirveällä vauhdilla on tullut tehtyä kaikkea ja sitten on vähän nukkunut huonosti, että mulla on siis ollut migreeniä jo 3. viikkoa. Niin se on vähän väsyttääpi striimaa ja en osaa nukuttua, mutta kyllä tässä ihan hyvin pysytään hereillä. Minä heidän kohta keittää kahvia, kun lopetetaan tää striimaaminen ja käydään eka vaan nämä lapset vapauttamassa täältä. No, ai se ei vielä kuole. No, ai niin se kello. Pitää sabotoida. Jos se kelloa sabotoi, niin se kilkattaa sitä. Ja sitten koko kylä kuulee, että minä olen täällä tehtaassa vapauttamassa näitä lapsia. Hei hei lapset! Te olette... Aija. Hei, vapauta nämä lapset. Mut me ei haluta silti pois täältä. Hetkeä. Eihän tää ollut toista kelloa, ei varmaan. Se on kyllä pahaa, jos siinä junitussa varsinkin oli se, että jos elää menee, vitsi, onks teillä mukaan toinen kello jossain? Ei tää pitänyt olla toista kelloa. Come on,
nää huutaa niin lujaa, että nää tota niin... kuuli toisensa ja nyt nää on kaikki täällä mun kimpussa. Niinpä tietenkin. No niin. Voi että. Että missä se on? Juoksee. No niin, kun se kello on rikki. Hyvä, ei sitä ollutkaan toista kelloa. Jos mikinä niin vaan 3. viikkoa, niin olisi aika lääkärissä tai moikkaamaan kohdallaan. Tota, niin. Varmaan ei ole muuten, mutta mä purin siis hampaita yhteen. Ja, tota, siihen ei auta mitkään muut kuin tota, niin. Teipit selässä tai tuota... noi tota... semmoset purusuojat suuhojaksi. Se on sukuvika. Moi kebabkastikkeet, että savupommia kannattaa käyttää nyrkkitappelussa. Joo, niin kannattaa käyttää meikä. Ei vaan yleensä ottaen käytä niitä. Ei kuulu meikän styliin, mutta... hyvä vinkki kyllä, jos tykkää käyttää. Mä tykkään sillain nyrkkeillä ja painiskella nappuloita. Mennäänpäs kohti yläkertaa. Täältähän me tultiin. Menkääpäs tekin lapset kotiin siitä. Noin, nyt on kaikki saatu. Vapautettua. Child Liberation. Kyllä näin on. Saatiinko koko Whitechapel itsellemme? Näinkö onnellinen tilanne meillä kävi? Ilmeisesti aika yleistä tuo hampaiden pureminen yhteen narskuttelu öisi. Joo on, mulla on siis tältä puolta hampaat jo lyhyemmät, kun mä oon narskutellut niitä niin paljon ja... ai täällä on vielä Gang War. Käydäänpäs vielä se tuossa jutussa. Joo, se on aika yleistä ja sitten me, mut sillä, mun äitillä kävi sillä, että se tota, niin, haki ne hammassuojat ja ne maksaa aika paljon, jos käy yksityisellä hammaslääkärillä niin kuin minä käyn. Ja tota niin, se puri 2 ensimmäiset rikki. Se hampaitten puruvoima on niin kova, että vaikka ne suojat haki, niin se ei sano ollenkaan, että eikö niitä puris rikki. Mitkäs nuo merkit tuolla on? Enpäs tiedä, mennään silti tänne suuntaan. Ne kyllä on helpottas, mut sit siinä on semmonenkin homma, että ihmisen hampaathan edelleenkin muuttuu aikuisenakin, niin sit sun pitäis uusia niitä hammassuojia, niin... ei oo tullu vielä. Sitten hampaiden pureskelujen se johtuu myös stressistä. Niin en oo viittinyt mennä tuonne lääkäriin, kun tiedän itsekin, tai sanotaanko arvauskeskukseen, kun tiedän itsekin, mistä migreenin ja päänsärkyni johtuu. Mutta jos puhutaan tästä pelistä, niin tuota, käydäänpä vielä tekemään tämä yksi tehtävä, sitten me kyllä lopetetaan tosiaan. No ei elämästä selviä vahingoitta saati hengissä, ei todellakaan, että ei tänne tultais olemaan sillä, ettei kuoltais ikinä. Näin karskisti sanottu, kyllä pitää mustaa huumoria olla, ei tästä muuten selviä tästä elämästä, että... katsotaanpas, mitä Mr. Greenillä sanottu. Kaylock has demanded you settle the claim for territory in a gang fight. His loss? Here. I'm sure you can put this to better use than I can. What's this, Greenie? Assassin Christmas. Vitsi, miten hienot. Check it out. Hyvin yleisesti streameissä oliks joku meinaa, että
tämän tehtävän jälkeen lopetetaan ja sitten tuleekin uusi tehtävä, no tehtävää vielä tämäkin. Tuo on ihan totta, nämä makalan mulla ainakin käy ikinä noin, mutta tota, ei tässä nyt olla kuitenkaan mitenkään jäniksen seläs ja aina nyt vielä tämän jaksaa, mutta tämän jälkeen me kyllä oikeasti lopetetaan. Mutta päivitetään tässä vähän Eve skillsä ja mulla olisi tässä nyt 5. Mikäs oli unstoppable? Mä otan kyllä ton. Sitten Slayerin mä otan. Kuunteletteko muuten Slayeriä? Bändilöinen. Päästiin levelle 2. Whoop, whoop. Tänne tuli uusia auki. Lockpicking. No ei, että me ei pääsi takaisin sinne. Otetaan tosta Eagle Vision. Meillä jäi vielä 2. Me päivitetään tuo loot takedown, se on ihan jepis kamaa. Otetaan toi lockpickingkin. Päivitettiin nyt tuo koko sarja tolleen kivasti, paitsi tuonne jäi toi viimeinen, mutta tolleen nätisti. Mulla oli mikrillinen näkin, jolla kohtaus loppui, kun seinä oli allerginen, että se piti lopettaa. Ai että, mitä ikävää robotti. No niin, nyt me ollaan täällä liikkeessä. Meillä olisi tällä näitä aseita. Etenkin vanhempaa maksua tulee, matskua tulee kuunneltua välillä. Season in the Abyss on Timangia. Kyllä. Nyt ihan hetki tässä. Tota me ei vielä saada. Päivitetään tohon. Ostaa vähän tommonen hienompi. Aika ruma. Tsiikatkaa miten ruma verrattuna tohon. Mutta on kyllä parempi. Tota me ei voi vielä tehdä. No hei, ostetaan toi, vaikka se onkin ruma. Vähän käy vähän nyt hakee tämmöstä. Täällä upgradeataan toi noin. Voinko me upgradeata? Voidaan upgradeata. Upgradeattiin se siitä. Vähän noin tuota. Nyt päästään taistelemaan. Mr. Rexford Kalock has agreed to your terms and waits for you at the Whitechapel train station. He's bet his train on the fight. Jaha, haluan nyt vetoa junasta. Lähetäs katsoa kuka on kingi. Kuka on kingi? Kenellä on eniten voimaa hännys? Where are you, Kalock? Where are you, Kalock? No niin, ja sit lähetään. No tuota, jos tää olisi tappelu, niin voi pojat. Jaha, nyt lähetään. Juokse, Eve! No! No niin. Oi, nyt on kovaa, pitää katsoa. Hetki, kohta luen taas chattia, mitä siellä tapahtuu. Uutta pelattavaakin saa viikonlopuksi, jos Titanfall 2 tuli beta-testi. Joo. Mä en oo pelannut sitä ykköstä. Täytyy varmaan kakkosen tutustua. Eiks Titanfall Xbox-fanille kylläkin?
Vai onko se myös PC? Oi että mikä hidas on. Miksi se tuli noin aikasi? Pleikka nelonen. No niin. It appears to be broken. Oh well. At least we have a train now. Olipa melkoinen käppänä tappelu, mutta me voitettiin juna. En olisi laittanut ehkä noin huonoja taistelutovereita, jos olisin tiennyt, että juna häviän meille sen jälkeenkin. Jep, jep. Juna saatiin ja pitkä latausta, joka heti siihen perään. Tämähän meni oikein onnistuneesti. No niin. Mitäs sitten? Kaylock is dead. Whitechapel is no longer in the hands of the Blighters. Niin, lähtikää honee. You now have the chance to join our ranks. Eka Titanfall oli vissiin aluksi vaan Xboxilla, mutta sitten tulee myös PC-versio ja nyt tulee Titanfall pääsee pleikkaille pelatkin mukaan. No niin, hyvä homma. Hyvä, että naamis tietää, niin. Se on ajan jepa, ettei tarvitse olla pelkästään Microsoftin alustojen omistajan. Oho! Oho! Meikän tiimi sai uusia taistelijoita. Kyllä toi Jack osaa omat juttunsa. Ei se ihan huono oo. Ya bastard. I'd rather throw myself to the tracks and run Bertha another mile for that dirty ball bag. Kaylock? He's left the station. Mel. Hello. Moro, hieno helma. I'm Evie Fry, and this is my brother, Jacob Fry. Pleased to meet you. I'm Agnes McBee. A delight. I thought I was getting a promotion. I suppose I'm out of work now. Come work for us instead. I won't bile your heat. You pay better than scraps? Oh, I'm sure we can at least match that. No, play avatar role for the swarm. Ei varmaan sano surmeuselle mitään kyseinen bändi. Ei. Ei kyllä sano. Ei sytyttele valoja. Onko millaista musaa, Zazu? What an excellent idea. Yes, it all worked out rather well. Now, I would like to follow up a lead on... Jacob? Is this serious? I'm not doing anything until this gets fixed. I believe I know someone who can help with that. I knew you were Greeny. Jack ei tai hän tykkää sitä Greenistä. PC-pelat oli vissiin vähän raivoissaan, kun tätä avointa peetaa tullut PClle. No, PC Master Race. Totta kai ne oli vihaisia. Puhutaan vielä Agnesille. You know, a mite of money goes a mickle bit in this city. Think of the power of good you can do with the purse you bring. Näin on. Mut hei! Kuulkaa, se on semmonen homma, että meikä tossa äsken sanoi, että nyt tehdään viimeinen tehtävä. Me ollaan tässä nyt 2 tuntia 15 minuuttia pelattu ja mulla on ollut ainakin oikein mukava aamu ja on ollut ilo olla vielä täällä luudun toisella puolella. Striimaamassa teille eikä aina vaan höpöttele siellä tekstit chatissa, vaikka sekin on tosi kivaa höpötellä teille siellä. Ja toivottavasti olette viihtynyt tänään. Ja jos olette tykännyt, niin sanokaa ehdottomasti, niin kuin oikeasti sanoittekin, niin varmaan otan sitten lisää noita striimivuoroaikoja, niin pääsee sitten uudestaan vähän pelailemaan ja tsekkailemaan teidän kanssa meisinkiä. Ja meille saa siis muutenkin ehdotella noita pelejä, mitä te haluatte nähdä, että me striimataan, että siellä on vähän semmoinen tilanne, että osalla on pelit loppunut ja pitäisi valita uusi peli ja muutenkin, niin laittakaa ehdottomasti tulee meille aina näiden striimien aikana tai heti striimien jälkeen, että mä ainakin itse pidän hetken aikaa vielä tuota chatti-ikkunaa auki, niin kirjoittakaa sinne, jos tulee jotain pelejä mieleen, että voi olla vanhempiakin, että jengiltä kyllä löytyy just jotain Pleikka 3 ja Xbox 360-senkin pelejä ja itältä löytyy sitten Pleikka 1, Pleikka 2 ja vanhaa Xboxia, ekaa läskiä, sitten löytyy Super Nintendoa ja 8-bittistä Nintendoa, niin kyllä noita pelejä löytyy ja vermeet kun on, niin voi varmasti striimailla jatkossa. Kiitos
Urobotti, sinulle, että olit katsomassa, ja kiitos kaikille muillekin, ketkä olitte katsomassa, ja hyvä, että striimaistui, ja täytyy striimalla ja saa suulle, niin että täytyypä käydä tsekkaamassa YouTubesta toi sun Avatar-bändi ja käydä kuuntelemassa vähän biisejä, ja kiitos saa sullekin katsomisesta, ja ei siinä, hei, hyvät lauantai jatkot, ja muistakaa, että huomenna on Saasu ja Felix Leon striimiä sitä katselemaan, mut hei, nähdään taas ja muistakaa pysyä kanavalla ja kaikissa mahdollisissa paikoissa. Hyvää viikonloppua ja olkaa nätisti. Se on, kuulkaa. Morjesta pöytään vaan.